Vermeerikäst on Nakkilan seurakunnan oma podcast ja nimenomaan nuorisotyön podcasti. Vermeerikästiä tehdään mun johdolla, mutta mä oon ottanut siihen mukaan kaikkia halukkaita nuoria. Ja nämä nuoret on joko muuten seurakunnan toiminnassa mukana, mutta on myös sellaisia, jotka ei ole ollut missään viikkotoiminnassa, vaan ovat pelkästään tämän toiminnan mukana tulleet sitten mukaan kuvioihin. Meillä on oma WhatsApp-ryhmä, johon kuka tahansa, joka haluaa lähteä toimintaan mukaan, niin on tervetullut. Mä lisään aina hänet sitten siihen. Siellä yleensä sovitaan kellonaika, päivä, koska nähdään ja ehkä vähän jo mietiskellään sitä, että mistä me voitaisiin siinä kyseisessä jaksossa sitten puhua. Ja kun tullaan paikalle, niin ensin tietenkin keitellään kahvit ja käydään siinä vähän yleisiä kuulumisia läpi, höpötellään vähän niitä näitä. Ja sen jälkeen siirrytään siihen meidän niin sanottuun studiotilaan, eli periaatteessa mikrofonien ääreen. Ja vielä käydään vähän läpi sitä, että mikä on se meidän pääteema ja onko jotain muuta vielä tullut mieleen, mistä haluaisi puhua. Sen jälkeen lyödään rekki päälle ja aletaan vaan juttelemaan. No, nuoria motivoi ehkä se, että he voi päästä jakamaan omia ajatuksiaan ja puhumaan niistä asioista, jotka on heille jollain tavalla sydäntä lähellä. Välistä on puhuttu ihan ilmastonmuutoksesta, välistä on puhuttu koulutuksesta. Nuoret on monesti siinä tilanteessa, kun he tulee tekemään podcastia, että peruskoulu alkaa olla loppumassa. Mietitään, että lähdetäänkö lukioon vai mennäänkö ammattikouluun. Sitten tietenkin taas siitä eteenpäin, kun ollaan ammattikoulussa tai lukiossa, niin mietitään myös niitä jatko-opiskelupaikkoja. Ehkä myöskin yleensä pohditaan vähän sellaiset, mitkä arvot ja normit tällä hetkellä yhteiskunnassa vallitsee ja mitä hyvää niissä on ja minkälaista haittaa niissä on. No, tavoitteita omalla kohdalla on se, että ensinnäkin, että nuoret tulisi mukaan toimintaan. Tämä voisi olla, että tämä olisi semmoinen muoto, toimintamuoto, joka voisi kiinnostaa. Ja mä voisin veikata sitä, että moni nuori ehkä kuunteleekin tätä podcastia sen takia, koska siellä on omia kavereita tai jollakin tavalla tuttuja nuoria. Ja ehkä haluaa vähän kuullakin sitä, että mitä ne ihmiset ajattelee kustakin teemasta, mistä sitten puhutaan. Mutta ehkä semmoinen, että saataisiin nuoria osallistumaan toimintaan, se on aina se mun ensimmäinen tavoite.